Mä menen nyt Ronille. Kengät tästä jalka. Se on mun pyörä. Moi koira. Moi. Mennään ulos. Noi, mä avaan oveen. Linux. Joo. Se hyppii tuolla toi koira. Nyt kierretään aluksi. Vaikka tuolla. Ei taas siellä. Mennään vaikka tonne. Kato auto. Kato, tossa on se ase, mikä tippuu. Ai niin. Jos nyt ei tippuisi. Jes. Hyvä. Tippui on se. Tippui. Mihin mennään aluksi? Mennään pyytää vaikka Henriä. Okei. Ei mennä pyytää Henriä. Ei jaksa. Joo, soitetaan ovelle kohta. Okei. Money. Wow. The Haka. Vuonna 2022. 1800. Kurtelikirjasto. Wow. Mitä helvetti? Vähän outoa. Mennäänkö tosta? Joo. Tää on ärsyttävää puhua näin. Niin. Silloin kun tätä ei ole nopeutettu, niin me puhutaan tosi hitaasti. Hyvin hitaasti. Sillain näin. Mut matalammalla äänellä. Mitähän täällä tapahtuu? Siinä on ainakin kaivuri. Varmaan ne tuhoton. Niin. Onko se ydinpommi laitettu? Varmaan. Juostaan. Ei juo. No niin. Mutta ei noin paksu. Pultan tän. Hyi. Älä viitti. Okei. Mennäänkö tästä? Joo. Mennään vieraan pihalle. Joo. Eikö tässä asu se? Mikä se oli? Se. Joku tyyppi. Niin just se Tero asuu tässä. Asuuko? Joo. Okei. Täällä on vähän puuta tässä. Yritän Harri mukaan. Joo. Hyvä idea. Tää on mun. Joo. Ei niitten. Au! Minun varpaani. Joo, viedään takas. Ei oo turja pois. Hirveen. Hahaha. Soitetaan kohta Ollille. Onks sun sen nume? Tää oksa tuli tän kameran päähän. Joo, kameraa päin. Ne oksat on aika vihaisia. Joo. Missä kai se rekka on tossa? Leikitäänkö sillä taas? Joo. Mitä mä aion vähän pitempänä? Onks siinä maali? Joo, laitetaan se siihen. Ehkä toimii nyt. Tule tänne! Voi ei. Ei toiminutkaan. Ei niin. Mihin mennään? Mennään vaikka tohon tuoliin. Wow. Kato! Ihan kuten paskaa. Se on valkoinen. Mikä vihreä tuolla on? Mikä toi on? En mä tiedä. Hyi. Alla. Se oli siirin paska. Selvästi. Mihin menit? Mennään tohon varjoon. Täällä on 10 astetta lämmintä. Aika kuuma. Joo. Mun huoneessa oli tänään kun mä tulin koulusta niin 27 astetta. Mun piti laittaa ikkuna auki. Oh my god. Niinpä. Maironin kaukana. Tää video. Ronin pihaa. Eikö lataa sellaista nopeutusjuttua? Joo, tuu tänne. Se oli Karri. Se tulee tänne. Raiskataanko se? Se näe sitä piiloon. Joo. Kuvataan. Joo. Joo. Mihin mennään nyt? Mennään tuonne puun taakse. Siellä takiormit löydä. Joo. Täällä on kyykkejä. Joo. Au. Kyllä kyykkyt on. Joo. Tää saattaa olla jotain muurahaisia, mut ei se haittaa. Mennäänkö tonne? Joo. Ja taakse. Mikä kasa tossa on? Mitä jos se tulee toisesta suunnasta? Joo. Vähän nyt toi on tyhmä. Se on ollut parturis. Oh my god. Moi! Oot ollut parturis! Eetkö? Ei toi mikään jenkki siellä joo. Selvä. Tästä tulee sellainen hyvä video. Joo. Roni on paras senkkakin, kun ei ehkä mä sanoisin. Silloin. Tulee Ronin pihalle kesää. Mut ei ehkä tule. Niin. Ei jumalauta Roni. Älä hauku mua homo. Niin. Tää ei ole mulle mitään Roni. Me mennään nyt. Ei mennä. Älä tarvi kaivaamaan munaas. Ei oo totta. Mennään keinumaan. Okei. Lyö sitä sillä kepillä. Älä ihmeessä. Au.
niin kun sä oot niin huono pokerissa. Parempi kuin sinä. Lyödäänkö vittua?